mikä on esimerkiksi semmoisen front-end-kehittäjän rooli tulevaisuudessa, että minkälaisia käyttöliittymiä tarvitaan, minkä näköisiä niitä tarvii olla ja kuinka paljon niitä ylipäätään tarvii kehittää. Internetin selaaminen on jo käsittääkseni mitä 50% melkeinpä niin kuin käyttäjistä länsimaissa on siirtynyt käyttämään chattibotteja siihen, että ei enää niin kuin selata selainta eikä mennä nettisivuille, vaan kysellä ChatGPT:ltä, niin se, että johdetaan tämä siitä eteenpäin kaikenlaisiin käyttöliittymiin, niin tuleeko enemmän sitten sitä, että ihmiset alkaa olettaa, että he voi vaan, oli nyt mikä tahansa appi tai palvelu tai vaikka sitten nettisivukin, niin he voi vaan kertoa, mitä he haluaa, ja se palauttaa sen, mitä se pystyy tekemään. Et mikä on esimerkiksi semmoisen front-end-kehittäjän rooli tulevaisuudessa, että minkälaisia käyttöliittymiä tarvitaan, ja minkä näköisiä niitä tarvii olla, ja kuinka paljon niitä ylipäätään tarvii kehittää. Nämä on ollut esimerkiksi tämmöisiä pohdintoja, mitä mä oon kuullut. Mä ainakin toivon, että jokainen yritys, pieni tai iso, niin ainakin hetken aina käyttää silloin tällaisen pohtiakseen, että miten tekoäly muuttaa sitä omaa bisnestä.